nimi on Pietari. Mä oon Leadgemin perustaja ja me ajateltiin Jarkon kanssa tehdä lyhyt video siitä, että miten meidän yhteistyö on edennyt. Et meillä on nyt noin puoli vuotta yhteistyötä takana, mutta kerroksä Jarkko nopeasti, että kuka oot ja mitä Entercheck tekee liiketoiminnassa? Joo, mun nimeni on Jarkko Antti ja vedän tosiaan Entercheck Oy-nimistä firmaa. Ollaan hyvin pieni, tämmöinen vähän niin kuin iäkkään puoleinen teknologia-startup, joka on hakenut paikkansa markkinoilla. Se, mitä me tehdään, on oikeastaan tämmöisen niin kuin yritysten välisen kaupankäynnin edistäminen sillä tavalla, että me tuotamme tietopalveluita, jotka tekee siitä uuden yritysasiakassuhteen avaamisesta niin kuin helpompaa ja nopeampaa ja riskittömämpää. Kyllä. Ja miten kuulit meistä Leadgemistä ensimmäisen kerran? Muistatko vielä sitä? Ja mikä herätti kiinnostuksen? No, itse asiassa minä sain sähköpostin, joka on varmaan niin kuin teidän Leadsemin tapa toimia silloin, kun te itse hankitte asiakkaita, eli käytätte omaa palveluanne omien uusien asiakkaiden hankinta. Eli mä kiinnostuin nyt siitä sen verran, että hyväksyin tämän kutsun keskustella. Se sattui hyvään aikaan. Meillä oli tarve saada aikaan keskusteluita potentiaalisten asiakkaiden kanssa. Me oltiin ja ollaan tuomassa markkinoille uudenlaista tuotetta ja siinä yhteydessä oli tarve sitten keskustella potentiaalisten asiakkaiden kanssa, saada vähän palautetta siitä, mitä me tehdään ja arvioida sitä, että kannattaako meidän tämmöistä tuotteetta lähteä edistämään. Kyllä. Joo, mä muistan, oli kesällä laitoin sähköpostia ihan samalla tavalla, miten me Leadgemillä tehdään uusi asiakashankintaa, niin samaa palvelua me käytetään meidän asiakkaiden kanssa yhteistyöhön. Ja sitten me päästiin keskusteluun ja käytiin vähän läpi, että miten tämmöinen kampanja voisi edetä. Ja mä tiedän, että meitä on kuitenkin tosi paljon, jotka laittaa samanlaisia viestejä, ja meillä on tosi paljon kilpailijoita, niin oliko sulla mitään erikoista syytä, että miksi sä sitten päätit lähteä meidän kanssa tekemään yhteistyötä? No, minusta se ainakin siitä meidän keskustelusta välittyi niin kuin sellainen hyvin avoin ja sellainen niin kuin no-nonsense-tyyppinen lähestymistapa asioihin. Eli ymmärrettiin aika hyvin toisiamme ja teidän puolella niin kuin kuunneltiin, että mitä me ollaan tekemässä ja mitä pitäisi saada aikaa. Sitten myöskin niin kuin tavallaan se kokeilun kynnys oli riittävän alhainen Kyllä, joo. tähän meidän keissiin. Niin nämä sanoisin, että oli varmaan ne tärkeimmät syyt, miksi me sitten niin kuin tosiaan liikkeelle päästiin ja päätin, että tämmöinen niin kuin harkittu riski uuteen hommaan lähtemisestä on hyvä ottaa. Kyllä, joo. Ja me just pyritäänkin siihen tekemään se kynnys mahdollisimman matalaksi, että pääsee lähteä kokeilemaan ja aloittamaan yhteistyötä ja katsoa, että miten se etenee. Ja sitten parhaimmassa tapauksessa menee niin kuin meillä kävi, että ollaan tehty nyt puoli vuotta yhteistyötä ja saatu tosi hyviä tuloksiakin aikaa, vaikka ei ollut mikään ihan helpoin kampanja tehdä. Ja voisitko sä, lyhyesti kuvailla, että millaisia niin kun, ongelmia teillä oli, kun mainitsit siitä, että oli uusi tuotevariaatio, mitä halusi lähteä testaamaan, että mitä teillä oli ajatuksena siitä, että miten sitä pääsisi oikeasti kokeilemaan? No varmaan se ongelma, juurisyy on se, että meidän firmassa ei ole ammattimaista myyntiä. Eli me ollaan hyvin pieni yritys, jossa käytännössä minä vastaan kaikesta tästä niin kuin liiketoiminnallisesta puolesta ja sitten niin kuin ohjelmistokehittäjät ja tuosta meidän tuotteesta vastaava kollegani niin sitten pyörittää sitä tuotetta. Ei sitten ollut niin kuin resursseja tavallaan lähteä tekemään tätä tällaista niin kuin uuden tuotteen ja uusia asiakkuuksien validointityötä sitten niin kuin ihan vaan niin kuin lähteä puhelinnumeroita valitsemaan ja soittelemaan. Ja me tarvittiin niin kuin tavallaan helppo ja tehokas keino saada aikaan nämä ensimmäiset keskustelut. Kyllä. Me muistan, että meillä oli tavoitteita, kun me aloitettiin, niin lähdettiin semmoisella niin kuin noin 10-20 myyntitapaamista siihen kohderyhmään, jonka te olitte ennalta määrittänyt.
ja muistan, että tuli aika tarkatkin kriteerit, niin miten me päästiin noihin tavoitteisiin tämän yhteistyön aikana, ja olisitko uskonut, että päästään heti alusta asti niihin tavoitteisiin? No, mä en oikeastaan niin kuin alusta asti tiennyt sitten tavallaan mitä odottaa, että mikä on paljon tai mikä on vähän, että mulla ei ole niin kuin kokemuksia vastaavien muiden palveluiden käytöstä, niin siinä suhteessa en oikein osaa kommentoida. Mä olen niin kuin tyytyväinen siihen, että nämä tulokset on saavutettu ja me ollaan niin kuin määrällisesti päästy mun mielestä hyviin tuloksiin. Ja sitten jos katsoo sitä, että kuinka hyvin ne keskustelut ja ne firmat ja ihmiset, jotka mun kanssani ovat keskustelleet näiden aikaansaatujen liidien pohjalta, niin ne ovat olleet niin kuin pääosin hyvinkin relevantteja. Et, et, sanotaanko, että mä olen ollut hyvin tyytyväinen siihen, että ne on osuneet aika hyvin kohdalleen. Ja me ollaan sitten pystytty vielä tässä niin kuin viime syksyn mittaan parantamaan sitä osuvuutta. Kyllä. Kun tuossa sanoit, että meillä on ehkä vähän tämmöinen niin kuin vaikea speksi, millä se pitäisi, mikä on relevanttia, mikä ei, ja tässä vaiheessa vielä itsekään osata sitä niin tarkasti sanoa, niin siihen nähden varsinkin, niin mun mielestä nämä on ollut aika hyviä nämä tulokset tässä mielessä. Joo. Miten sä sanoisit, että missä liiketoiminnan osa-alueessa sait eniten arvoa meidän palvelusta? No, kyllä meillä se liittyy niin kuin siihen, että kun meidän tämä palvelu tai tuote, sitä voi käyttää niin kuin vähän asiakkaasta riippuen eri tavoin, niin sitä tavallaan ymmärrystä siitä, että mitkä erityyppisten asiakkaiden kannalta on, mikä on tärkeää ja mikä on niin kuin kullekin asiakkaalle niin kuin oikea ja ratkaisemisen arvoinen ongelma, niin siihen me ollaan saatu niin kuin paremmin nyt ymmärrystä. Ja se on helpottanut meillä taas sitten niin kuin tämän meidän oman palvelun niin kuin jatkojalostusta. Et siinä mielessä nämä keskustelut palveleet kyllä tarkoitusta ja sen myöskin asetettiin tavoitteeksi, että me saataisiin aikaan myöskin muutamia pilottikäyttäjiä, jotka sitten ottaisivat sitä meidän uuden tuotteen käyttöön ja me pystyttäisiin keräämään sitten sitä kautta vielä enemmän niin kuin informaatiota siitä, että kuinka se asiakkaita palvelee ja onko siellä jotain sellaisia asioita, mitä pitää edelleen kehittää, niin kyllä me ollaan myöskin näitä koekäyttäjiä sitten tätä kautta palvelu saatu. Kyllä, hyvä. Todella, todella kiva kuulla. Jos on vastaava toimija, joka miettii, että voisi käyttää samanlaista myynnin ulkoistuspalvelua, niin kuinka todennäköisesti sä voisit suositella Leadgemia tekemään vastaavan projektin? No hyvin todennäköisesti, että mun mielestä te olette tehneet niin kuin hyvää työtä siinä, että miten nämä niin kuin meidän tarvitsemat liidit on saatu aikaan. Te olette kuunnelleet meitä siitä, että minkälaisia niiden pitäisi olla ja ehdottaneet niin kuin tavallaan toimintatapoja, että mitkä sitten niin kuin voisi tässä yhteydessä toimia. Ja tämä on ollut sillä mun mielestä niin kuin hyvin tehokasta, että me ei olla tarvittu mitenkään kamalan paljon sitä sellaista niin kuin suunnittelua tai joidenkin materiaalien tuotantoja tai muuta sellaista niin kuin raskasta manageerausta tämän tekemiseen, vaan tämä on myöskin mennyt aika semmoisella niin kuin kohtuullisella työpanoksella. Kyllä, joo. Mitä sanoisit, että miten me voitaisiin Leadgemillä parantaa? Tuleeko mitään heti mieleen? No varmaan se asia, mistä olen joskus aikaisemminkin sanonut, on se niin kuin raportointi. Siellä tiedän, että te jonnekin levyn kulmalle niitä raportteja laitatte, mutta tällaisessa niin kuin työssä, missä monestikaan sitten niin kuin tämmöisen yksittäisen asian seuranta ei ole ehkä se, niin kuin, mihin päivittäisen panoksensa laittaa, niin se, että tavallaan niin kuin tulee se vastaanottajan kannalta helposti se raportointi, niin se niinkin vanha-aikainen asia kuin, niin kuin sähköposti ja siinä niin kuin vaikka pari viikkoa aikana tapahtuneet asiat, niin olisi ihan kätevä.
Kyllä. Tuota, Joo, kiitos. Me aina kerätään palautetta niin paljon kuin mahdollista, että me voidaan jatkuvasti kehittyä. Ja myös niille, jotka katsoo tämän videon, voi ehkä jäi vielä vähän epäselväksi, että kuinka pitkään me tehtiin, niin mä voin vähän pohjustaa, että me aloitettiin kesällä yhteistyö. Siinä taisi olla elokuun puolivälissä, ja sitten me saatiin kokonaisia kampanjakuukausia, niin syys, loka, marras ja joulukuu. Ja nyt ollaankin sit siirtymässä siihen vaiheeseen, että teillä on ilmeisesti jälkimarkkinointi, tai miten sä sanoisit, että mitä te nyt teette Entercheck Oyllä niin kuin jatkossa tämän yhteistyön pohjalta? joo, no tämän kampiksen tavoitteet tuli sillä lailla täytettyä, että me saatiin niin kuin ymmärrystä siitä, että mitä ne asiakkaat tämän tyyppisiä, onko asiakkaalla tämän tyyppinen ongelma, jota me ollaan kuviteltu tässä ratkaisevamme, ja onko se riittävän suuri ratkaistavaksi, ja miten se meidän tuote ratkaisee niitä asiakkaan ongelmia, niin siihen saatiin sitä ymmärrystä, se on samalla näitä koekäyttäjiä, ja nyt varmaan seuraava steppi sitten on, että me tehdään tiettyjä muutoksia tähän meidän omaan palveluumme sen palautteen perusteella, mitä me ollaan näistä keskustelusta ja koekäytöstä saatu. Ja kun meillä on SaaS-palvelu, jonka niin kuin kuukausittainen ansainta on kuitenkin aika niin kuin pieni, niin pitää aika tarkasti miettiä ne panokset, mitä sen markkinointiin laittaa, ja tällainen niin kuin perinteinen B2B-myynti ei ole se, mikä sitten niin kuin pitkällä tähtäimellä on toimiva, vaan meidän pitää pystyä niin kuin kehittämään mahdollisimman niin kuin halpoja asiakashankintakeinoja, joka sitten käytännössä tarkoittaa sitä, että se niin kuin painopiste varmaan jatkossa on niin kuin ihan online-markkinoinnissa. Mutta varmasti se vaatii niin kuin tuekseen sitten tämmöistä niin kuin vähän perinteisempää approachia, ja nyt kun taas palvelua vähän muutetaan, niin mä uskon, että me sitten kevään aikana toistetaan jossakin muodossa tämän tyyppinen lähestyminen, kun me nyt syksyllä tehtiin, mutta vähän toisilla tavoitteilla. Kyllä. Tuleeko sinulla mitään, kun varmasti tämän videon tulee katsomaan vastaavan tyyppisiä yrityksiä, jotka etsii vähän product market fittiä tai on uudenlainen tuotevariaatio, niin tuleeko sinulla siihen mieleen mitään neuvoa antaa heille, että miten kannattaa sen etsiminen No, kyllä mä sanoisin, että semmoiselle firmalle, joka on tämmöisessä niin kuin pre-revenue-vaiheessa, että sitä varsinaisesti sitten niin kuin semmoista niin kuin vakiintunutta tulovirtaa ei joko ole tai ei ole jostakin tuotteesta, niin kyllä mun mielestä niin kuin parempi, että jos ei myyntiä ole, niin älä palkkaa myyjää, tehdä? vaan kyllä se niin kuin parempi siinä kohtaa on niin kuin lähteä sillä lailla, että lähtee tällaisilla ulkoistetuilla resursseilla kokeilemaan, että Mm. löytyykö sieltä se niin kuin kannattava myyntimalli. Ja jos on löytyäkseen, niin sitten pystyy niin kuin, tekemään sitä palkkausta ja palkkaamaan omia resursseja. Mutta tämä sopii mun mielestä erittäin hyvin firmoilla, jotka on vielä niin kuin kokeilemassa, että Joo. miten se tuote sopii markkinoille vai. Joo. No kiitos tosi paljon vastaukset. Mä uskon, että moni yritys kamppailee samantyyppisten ongelmien kanssa ja voi saada tästä videosta vähän apua heidän tulevaisuuden suunnitteluun. Niin kiitos sulle paljon Jarkko tästä haastattelusta. Eipä mitään. Kiitoksia itsellesi.